HPK-maalivahtia videovalmentaja Juha Lehtola, ennen kaikkea video kiinnostaa nyt. Eilen HPK yritti haastaa maalia, jossa pelaaja oli maalivahdin alueella. HPK:lta tällainen on hylätty tällä kaudella. Miksi eilen hyväksyttiin? Ja musta tuntuu, että se kontakti, mikä siinä tuli, pelaajahan saa olla maalivahdin alueella. Jos estää maalivahtia, maalivahdin näkyvyyttä, niin silloin se pitäisi hylätä. Ja eilähän sitten se oli se pelaaja sinne sivussa ja se kontakti taisi tulla vasta sen laukauksen jälkeen, kiekko oli jo maalissa. Ymmärrän. Sitten viittasit siihen meidän hylättyyn maaliin, niin siinä Riskalta taisi tulla pieni kontakti silloin Aittu Kallion mailaan, mistä sen hylkäsivät. Me sitten vähän tuumattiin sitä, että vaikuttiko se oikeasti siihen torjuntatyöskentelyyn, että jos se ei olisi vaikuttanut niin kuin me koettiin, niin se maali olisi pitänyt hyväksyä, mutta nyt meni näin. Eiliset tilastot ovat varmaan valmiit ja ne varmaan kertovat hyvää HPK:sta. No joo, itse asiassa tunnehan oli semmoinen, että HIFK ei hirveästi maalipaikoille päässyt, mutta kyllähän ne tilastot näytti sitä, että varsinkin suorahyökkäyspelaaminen, niin siinä on parannettavaa tälle illalle varsinkin. Tiedetään, että Ilves on hyvä suoraviivainen hyökkäysjoukkue, niin suorat hyökkäykset pitää saada, eli pitää hyökätä sillä tavalla, että ei anneta niitä vaarallisia suoria hyökkäyksiä, pitää merkata omat miehet, tullaan kotiin päin ja niin poispäin. Mutta ylivoima toimii, alivoima toimii ja kyllähän me ne maalipaikat voitettiin. Mitä Ilveksestä voidaan nostaa muuta esiin kuin tuo suora hyökkäyspelaaminen? No perinteisesti ylivoima, alivoima, mitä katsotaan ennen peliä, mutta keskitytään tosi paljon siihen omaan tekemiseen ja se on ollut hyvää. Ja niin kuin sanoin, erikoistilanteet on toiminut ja 5-5 ollaan saatu maaleja ja maalivahtipeli on toiminut, niin jatketaan samalla. Eli ovatko ne myös avaimet tämän illan voittoon? No kyllä mä näen ja sitten tuntuu, että tuo HIFK sytyttää aina kamppaileen, niin semmoinen ryminä päälle ja siitä me eletään kuitenkin, että karvataan kovaa ja yritetään saada heidän avauspelaaminen kuriin ja taistellaan. Kiitos, että sen pian taistelun. Kiitti.